sa vaino Suomea me. Kovin kourin koettelee, sillä kurja Karjalan me. Suomen suurut soittelee, ja kun onnen päivän voitto, Suomelle taas sata saa. Silloin riemu suuri soitto, Karjalasta Karjalkaan. Se on yhtä jenkkaa vaille nää bileet enää. Jenkkaa vaille. Eli jenkalle siis. Tässä on jenkkaa aiemmin meillä. Joo, vaihdapas vielä tuota hanuria. Meillä on nimittäin yksi semmonen naimareissu tuolla vieläkin idempänä, josta riittää kyllä kerrottavaa, mutta nyt kerromme sitten vaan ne paikkakunnat ja henkilöt, kenenkä kanssa se tapahtui. Nimittäin. Oletteko valmiit?